päästetään sitten irti. Tuolla Mitsubishi puoliskalla Rahetili ja Tuolla vasta irrotan viirulta kytkin ylös, kun otan nakkilätkälautaa ja liurua Raahen kaveri siitä. Lähdön sisällä on aina tuo lähtövälipuoli. Minuuttia, kun Mikko Malila Autoliitto Oulussa, joka Stalletilla on siinä lähtöpaikalla ja Malila saavasti hetkipaikka. Lähtöpaikka numero 4 Kai Petsilä Oulun urheiluautoilla PM. 3 on tulossa urheiluautoilla PM3. Jarkko Niittää Kokkolan urheiluautoilla myöskin PM3 liikkeellä oleva kaveri lähtee ihan näillä hetkellä myöskin sieltä sitten tuonne omaan suoritukseensa. Miltää Kokkolan kaveri ja sen jälkeen sitten Tomi Grönää numero 97 Tero Halli ja Suomen positiivista urheiluautoilla ja Piikko Oy yhteistyö kumppaninaan ja sitten Pasi Kotila kaksi hetken päästä, eli luokka 2 on Hopposen Vesa numero 100 siirtyy tuohon lähtöpaikalle rakettien vuoden 1300 tieteellä ajava kaveri saa lähtöluvan sitä Lahdella autohuoltoarvoisen ja se on autosuunnistaja, joka Stallet lähtee sitten järjestää Lahtea Vulkanoi ja Rediskuresarjan voitto 2008 analyysisuuden voitto ja Uno sitten käyttörengas kehittyä ja Pekka Aho Kaavisten urheiluautoilla Toyota Stallet on ottautuneena mukaan tullut Markku Jääskeläinen Vihdin urheiluautoilla Toyota Stallet on tuossa hänen ajokkeen Jääskeläinen Toyota Corolla liikkeellä.